Tässä on mun setupin esittely. Tässä on mun hieno sänky. Siinä on. No niin. Tässä on mun setuppi. Toi ei ole tekokasvi. Siinä on oikeita ruohoa. Siinä on oikeita multaa. Sitten tässä on mun videoiden salaisuus. Kuinka hyviä ne onkaan. Tällä ne on tehty. Joo, tässä on mun turha läppäri. Tässä on mun tietokone. Tässä on mun kuulokkeet. Tässä on mun 9 € näppäimistö. Tässä on mun 300 hiiri. Tossa on mun 3 000 näyte. Tossa on mun 3 000 näyte. Tossa on mun 100 kone. Ja tossa on hieno tapetti. Eikö ookin? Massiivisen hieno tapetti.